Se on vespa tässä morjes. Jatketaan tätä Amitähtiä ja lapsikirjaa osalla 7. Viimeksi lennettiin siellä jossain Intia ja Aasia yläpuolella ja nyt ollaan tultu vissiin Aasiaan tai johonkin tota, tai Tokion yläpuolelle ja ollaan, tää on tosiaan luku 7 maisman matkailua. Lähestymme etäällä näkyvää merta ja saavutimme sen muutamassa sekunnissa. Erotin saaren horisontissa ja pian laskeudummekin Tokion ylle. Oletin näkeväni taloja, joiden katon nurkat kaartuvat ylöspäin, mutta enimmäkseen näin pilvenpiirtäjiä, katuja, puistoja ja autoja. Meidät nähdään, Ami sanoi katsoen lampua kojelaudassa. Ihmiset alkoivat tungeksia kadulla osoittaa meitä. Aluksen valonheittimet syttyivät ja lähettivät erimäärisiä valonsäteitä. Olimme melko korkealla ja pysyimme paikoillamme kaksi minuuttia. Toinen näyttäytyminen, meidät siirretään. Ami sanoi tutkien merkkejä näyttöpäätteeltä. Yhtäkkiä päivänvalo katosi, vain tähdet tuikkivat ikkunan takana. Katsoin ulos, mutta en nähnyt juuri mitään. Pieni kaupunki etäällä, muutama valo ja tie, jota pitkin kulki auto. Menin Amin edessä olevan tietokoneen ääreen. Koko näkymä avautui siihen täysin selkeänä. Siinä näkyi kuin päivänvalossa kaikki se, mitä ei pimeyden vuoksi voinut paljon silmin erottaa. Auto oli vihreä ja sisällä asui mies ja nainen. Istui. Auto oli vihreä ja sisällä istui mies ja nainen, mahdollisesti aviopari. Korkeutemme oli noin 20 metriä ja koelaudan valo osoitti, että olimme näkyvässä muodossa. Tarkkailin maisemaa monitorin kautta, sillä sen avulla näki ympäristön paljon paremmin kuin omin silmin ikkunan läpi. Auto tuli lähemmäksi meitä, pysähtyi tien reunaan ja pariskunta tuli ulos. He alkoivat elehtiä ja kiljua katsoen meitä silmät selällään. Mitä he sanovat kysyin? He pyytävät viestiä, yhteyttä. He ovat ufo-opiskelijoita, toisin sanoen avaruuslentojen ihailijoita. Ota heihin sitten yhteys. Vaadin heidän kiihkeytensä innostamana. He olivat maassa polvistuneena ja luultavasti rukoilivat meitä. En voi. Minun on noudatettava avaruussuunnitelman tiukkoja ohjeita. Yhteyttä ei oteta ihmisten toivomuksesta, vaan vasta sitten, kun niin on päätetty korkeavalta taholta. En voi myöskään olla osallisena epäjumalan palvonnassa. Mitä se on? Se on universaalin lain rikkomista, Ami vastasi vakavana. Mitä he, mitä he, rikkovat sitä? Miten he rikkovat sitä? Kysyin kiinnostuneena. He pitävät meitä jumalina. Mitä pahaa siinä on? Meidän tulee kunnioittaa vain Jumalaa. Kaikki muu on epäjumalan palvontaa. Me itse osoittaisimme kunnioituksen puutetta, jos anastaisimme Jumalan paikan näiden harhaan johdettujen ihmisparkojen uskonnossa. Tilanne olisi aivan toinen, jos he pitäisivät meitä velinään. Minun mielestäni Amin olisi pitänyt vapauttaa nämä ihmiset heidän harhastaan. Hän luki taas ajatukseni ja sanoi, Pete, tämä on maailmankaikkeuden kehittymättömissä maailmoissa tapahtuu asioita, jotka vaikuttavat meistä hirvittäviltä. Tälläkin hetkellä ihmisiä poltetaan kerättäläisinä. Niin tehtiin maassa satoja vuosia sitten ja niin tehdään vieläkin monella planeetalla. Juuri nyt kalat syövät meressä toisiaan. Tämä planeetta ei ole kovin kehittynyt. Eri planeetat ovat eri kehitystasolla aivan kuten ihmisetkin. Meitä, alhaisella, meitä alhaisella, alhaisemmalla kehitystasolla olevien planeettojen elämää ja lajit lait tuntuvat meistä raoilta. Miljoonia vuosia sitten maatakin hallitsivat toisenlaiset lajit. Elämä oli vielä vaikeampaa, vihamielisempää ja myrkyllisempää kuin nykyään. Lähes kaikilla elävillä olioilla oli torahampaat ja käpälissä terävät kynnet. Nykyään tämä planeetta on paljon korkeammalla kehitystasolla. Rakkautta on enemmän, mutta tätä ei silti vielä voi pitää kovin kehittyneenä planeettana. Täällä on yhtä paljon raakutta, monia aggressiivisia, lihasyöviä ja myrkyllisiä lajeja, Katsohan tätä. Hän pani viran monitoriin ja ruutuun ilmestyi sota. Tankeistaan sotilaat laukaisivat raketteja kohti kaupunkia. Asuinrakennuksia asukkainen tuhoutui. Amisammutti laitteensa. Tuo tapahtuva oli tätä hetkeä jossakin päin maapalloa. Me emme voi auttaa, sillä emme voi puuttaa mihinkään, minkään planeetan maan tai ihmisen kehityssuunnitelmaa. Viime kädessä kaikki on opiksi. Minä olin peto ja menehdyin toisen pedon kynsiin. Olin alhainen ihminen, tapoin ja tulin tapetuksi. Olin julma ja minulle oltiin julma. Olen kuollut monesti ja oppinut vähän vähältä, vähän vähältä elämään maailmankaikkeuden peruslain mukaisesti. Nyt elämäni on helpompaa, mutta en voi toimia Jumalan luoman kehityssuunnitelman vastaisesti. Tuo pariskunta loukkaa universaalia lakia vertaamalla meitä Jumalan kaltaiseen majesteettiseen olentoon. Heidän kunnioituksen ja rakkauden tuntensa ei kohdistu Jumalaan vaan meihin. Riistämällä hengen ja näkemämme sotilaatkin rikkovat lakia, joka sanoo älä tapa. He joutuvat maksamaan erheistä ja ne oppivat aikanaan. Saamme auttaa jotakin, jotakin maailmaa tai ihmistä vasta kun tuo maailma tai ihminen on saavuttanut tietyn kehitysasteen. Muuten rikomme yleistä kehityssuunnitelmaa vastaan. Eli galaktiselle federaatiolle on semmoinen kuin prime directive, mikä ne ei saa suorasti vaikuttaa muiden lajien toimintaan. Kunnes se kehitystaso on, sillä kehitystaso pitää olla se taso, että se on mahdollista. Sen takia ei julkisesti näy, näyttäydytä tai sen takia ei saa kuvata aluksilla ja niin edespäin ei saa antaa niin kuin, ä, suoria todisteita. Mutta tietysti on myös kuvia ja videoita, mutta kuitenkin. Toivon, nyt jonkun verran tulee. Itse asiassa en ymmärtänyt puolekaan siitä, mitä Ami sanoi, mutta myöhemmin muistellessani ja pohtiessani hänen sanojaan kaikki muuttui selväksi. Ja vasta pitkään hänen lähtönsä jälkeen kykenen kirjoittamaan täsmällisesti hänen viestinsä. Odotellessamme supertietokoneen käskyä jatkaa matkaa, Ami viritti vastaanottimensa japanilaiselle TV-asemalle. Hyvän tuulisena, kuten aina, hän katseli uutisia. Mikrofoni kädessään japanilainen reporteri haastatteli ihmisiä kadulla. Eräs nainen puhui ja lehti osoittajan taivaalle. En ymmärtänyt, mitä hän sanoi, mutta tajusin, että hän puhui, puhui ufosta, jonka oli nähnyt. Muutkin ihmiset kertovat samasta ilmiöstä. Mitä he sanovat, kysyin että he ovat nähneet ufon. He ovat, niin ufitta, he ovat niin, huvittavia, hän sanoi. Myöhemmin ruutuun tuli silmänlasipäinen mies, joka piirsi taululle kuvia selitteessä jotakin. Hän esitti aurinkokunnan maan ja muut planeetat. Hän puhui pitkään ja arvasi, että hän oli tähtitieteen sen erikoistunut tiedemies. Ami ilmeisesti ymmärsi hänen puheensa, sillä häntä ohjelma huvitti suunnattomasti. Hän käytti varmaan tulkkia. Mitä hän sanoo? Hänen selityksensä mukaan on tieteellisesti todistettu, ettei tässä galaksissa ole älyllistä elämää muualla kuin maassa. Hän väittää myös, että ihmiset, jotka näkevät oletetun Ufon kärsivät joukkohallusinaatiosta ja kehotti heitä kääntymään psykiatrin puoleen. Ihanko totta? Kyllä vain. Tiedemies jatkoi puhettaan. Mitä hän nyt sanoo? Että maankaltaisia kehittyneitä kulttuureita saattaa olla olemassa, mutta hänen laskemisen mukaan vain yksi jokaista 2000 galaksia kohde. Mitä vielä? Kun hän saa tietää, että yksinomaan tässä galaksissa on miljoonia kulttuureita, hän varmaankin sekoaa. Nauroimme makeasti. Oli huvittavaa kuulla tiedämme selittävän tv että ettei ufoja ole, kun itse, itse, oli ufossa katsomassa ohjelmaa. Pysyimme paikallamme, paikallamme noin tunnin, kunnes olomuotomme osoittava merkkivalo sammui. Nyt voimme lähteä, Ami huomatti. Voimme siis jatkaa matkaa. Kyllä, minne haluaisit nyt mennä? Hmm, odotahan saarille. Siellä on yö. Kas olemmekin jo perillä. Pääsiä saarillakin Aivan. Mikä vauhti. <tulta> Tuntuuko se sinusta nopealta? Odotahan. Katsopa ulos ikkunasta. Olimme oudon erämaan yllä. Taivas oli tumma, melkein musta, kuoli tavallista pienempi. Onko tämä Arizona? Tämä on kuu. Kuu? Aivan niin. Katson sinne, missä luulin kuun ollen. Tuon sitten, se on maa. Maa? Aivan, siellä isoäitisi nukkuu. Olin lumoutunut, se oli todellakin maapallo, se oli vaalean sininen, tuntui, niin, tuntui, uskomattomalta, että niin pienessä paikassa saattoi olla niin suuria asioita kuten vuoria ja meriä. Tahtomattani mieleni tulvi lapsuuteni jokimaisema, samalpeitteinen kaljon seinämä, mehiläiset puutarhassa, härkävankkuri kesäisenä iltapäivänä, kaikki se oli tuolla, tuolla pienellä sinisellä planeetalla, joka kellui tähtien keskellä. Yhtäkkiä näin auringon, pienen etäisen tähden, joka oli kuitenkin kirkkaampi kuin maa. Miksi kaikki näyttää niin pieneltä? Koska täällä ei ole ilmakehää suurennuslasiana, siksi kaikki näyttää maasta käsin suuremmalta kuin täältä katsottuna. Silti tuo pieni aurinko polttaisi sinut karrelle, ellei aluksessa olisi erikoismateriaalista valmistetut ikkunat. Ilmakehä suorattaa myös auringon vahingollisia, vahingollisia säteitä. Kuoli pettymys niin läheltä katsottuna. Se on paljon kauneempi maasta käsin. Nyt se näytti autiolta ja hämärältä maailmalta. Voisimmeko mennä johonkin kauniimpaan paikkaan? Asutettuunko? Tietenkin, mutta ei sellaisen, missä asuu hirviöitä. Sitten meidän on mentävä hyvin kauas. Ami sääti ohjauslaitteita alusta pehmästi. Tähdet tulivat suuremmiksi ja muuttuvat valovirroiksi. Sitten ikkunat peitti, peitti valkea summu, joka tuntui hyrisemän. Mitä tapahtuu, kysyin hieman pelossani. Me siirrämme itsemme. Minne me siirrämme itsemme? Eräälle kaukaiselle planeetalle se kestää jonkin aikaa, joten voisimme odotellessamme kuunnella musiikkia. Ami painoi koelaudassa olevaa nappulaa. Outo pehmeä sointi täytti huoneen. Ystävä sulki silmänsä ja kuunteli nauttien. Äänet olivat täysin erilaisia kuin mihin olin tottunut. Hyvin matala, matala värinä tuntui pyyhkäisevän huoneen läpi. Sitä seurasi hyvin korkea ääni, joka lakkasi yhtä yllättäen. Hiljaisuutta kesti muutaman sekunnin, sitten kuului nopeita säveliä, jotka nousivat ja laskivat, ja jälleen matala ääni, joka muuttui terävämmäksi. Samalla kun joku mörinä ja pienet kellot muuttelivat rytmiä. Ami vaikutti haltioituneelta. Oletin, että hän tunsi melodian hyvin, sillä hän seurasi huulillaan ja käsillään kuuntelemaamme musiikkia. En olisi halunnut keskeyttää hänen nautintoaan, mutta minusta musiikki oli sietämätöntä. Ami, minä sanoin, mutta hän ei vastannut. Hän keskittyi ääniin, jotka minusta kuulostivat samalta kuin häiriöt, häiriöt radion lyhytaalto-lähetyksessä. Lyhytaalto, Ami, sanoin vaativammin. Oi anteeksi, mitä asia? Anteeksi, mutta minä en pidä tästä. Öö, etpä tietenkään. Tästä musiikista nauttiminen edellyttää vihkimystä. Etsin jotain tutumpaa. Hän painoi toista nappulaa koelaudossa. Huoneeseen tuli melodia, josta heti pidin. Siinä, siinä oli riamullinen rytmi. Pääinstrumentti kuulosti täyttä vauhtia puuskuttavan höyryveturin vihelykseltä. Onpa mukavaa. Mikä on tuo instr instrumentti, joka kuulostaa junalta? Voi luoja, Ami huudahti näytellen kauhistunutta, Olet juuri loukannut planeettamme upenta laulajaa pitämällä hänen ääntään junaan äänenä. Olen pahoillani, todellakin. En tiennyt, mutta hän puuskuttaa oikein hyvin, Sanoin yrittäen paikata möhläystäni. Pyhän häpäsiä, hän ponahti tuolistaan. Kerettiläinen, Päitet, että minun maailmani ihme puuskuttaa. Lopulta nauraimme vallattomasti. Musiikki herätti minussa halun tanssia. Niin on tarkoituskin, Ami sanoi. Tanssitaan. Hän loikkasi lattila ja alkoi tanssia käsiään taputtaen. Tule mukaan, tule nyt, hän yllytti minua. Siitä vaan, sinä haluat tanssia, mutta se, joka ei ole sinua, estää sen sinun on opittava saavuttamaan vapaus olla oma itsesi, vapautettava itsesi. Unohdin luontaisen ujouteni ja heittäydyn tanssirytmiin innokkaana. Upeaa, hän huudahti. Tanssimme pitkään. Tunsin samanlaista riemaa kuin juostessamme ja hypelessämme rannalle. Rannalla. Sitten musiikki loppui. Nyt jotain rentouttavaa. Ami sanoi mennen kojelaudan ääreen. Hän painoi joitakin nappuloita ja kuulimme klassista musiikkia. Se oli minusta hyvin tuttua. Ei tuo on maan musiikkia. Niin se onkin, se on pahin säveltävä musiikkia ja hyvin kaunista. Pidätkö sinä siitä? Luulen niin, entäs sinä? Aivan varmasti, en muuten soittaisi sitä täällä. Luulin, että kaikki maahan liittyvä on teille ja alennoille ihan sivistymätöntä. Ei pidä paikkansa, kuulehan tätä, hän paino toista nappulaa. Imagine there is no countries. It isn't hard to do. Mutta tuohon on John Lennonin Beatlesit. Olin aika hämmästynyt, sillä olin todellakin saanut sen käsityksen, että kaikki maasta tuleva on arvotonta. Pete. Hyvä musiikki on universaalisti hyvää. Maan hyvä musiikki on kerätty monissa kalakseissa. Niihin niin on kerätty mitä tahansa maailman tai ekakauden musiikkia ja muitakin taiteen muotoja. Tallennamme levyille ja filmille planeetallanne tuotettua hyvää taidetta. Taide on rakkauden kieli ja rakkaus on universaalia. Isuthan kuuntelemaan. Imagine all the people living life in peace. Omi kuunteli silmät kiinni nauttien. Kun John Lennon lopetti, olimme saapuneet uuteen asuttuun maailmaan. Kuvittele maailman vailla rajoja, se ei ole vaikea. Kuvittele ihmiskuntaa, joka elää keskenään rauhassa. On sen piisin sanoja. Tämä onkin hyvä lopettaa niin, me jatketaan sitten seuraavaksi luvussa kahdeksan, joka on Ofireri. Kerrotaan tästä planeetasta, mihin on nyt sitten saavuttu. Ja sen jälkeen on vielä muutama luku jäljellä, ei hirveästi enää ole. Eli ei mitään, tilatkaa kanavassa, että on vielä tilannut ja videosta saa tykätä ja niin edespäin. Ja teetä on saatavilla ja, ja tota, galaktisia koruja olen myös tehnyt sitten, niin tota, jos semmoiset kiinnostaa, niin kannattaa katsoa tuo sklkauppa.etsy.com tiedottovideoilla. Tähän tulevilla videoilla. Espo kuittaa. Se so, on